Automaatio on ihan keskeisessä roolissa uuden tehtaan prosessin hallinnassa. Automaatiojärjestelmän avulla voimme ajaa tasapainoisesti uutta tehasta, hallita prosessia ja varmistaa prosessin häiriötön käynti ja sitä kautta korkea tuotelaatu sekä kustannustehokkuus ja ympäristösuorituskyky. Koko projektihan on Valmetin kannalta iso toimitus, Valmet automaation kannalta myöskin suuri. Se sisältää kaikki meidän tuotteet, DCS, turvajärjestelmä, QCS, kamerat, profilerit, ylätasot, koko meidän repertuaari, analysaattoreita ja kenttälaitteita myöten. Eli koko tehtaan laajuinen automaatiojärjestelmä, ei pelkästään Valmetin prosessialueelle, vaan myöskin POP. Se, että Valmet toimittaa kokonaistoimituksen, on todella hyvä asia. Sitä kautta saamme tehtaan osastot toimimaan saumattomasti keskenään. Myös prosessin optimointi on meille todella tärkeää. Kun ajamme uuden tehtaan ylös, sen jälkeen tämä automaatiojärjestelmä mahdollistaa meille prosessin optimoinnin ja hienosäädön entistäkin tasaisempaan ja parempaan tuotantoon. Prosesseissa on datamäärä kasvanut huomattavasti ja DNA UI -operointikonsepti tuo sitä mahdollisuutta, että koko data saadaan keskitetysti yhteen paikkaan. Tietysti kun me keskitetään kaikki tähän yhteen valvomoon ja yhteen järjestelmään, niin se hyöty siitä näkyy nimenomaan tässä tehokkuudessa ja mikä loppujen lopuksi sitten vaikuttaa nimenomaan näihin kustannusasioihin. Tällainen keskitetty operointikonsepti mahdollistaa entistäkin paremman tiedonkulun sekä mahdollistaa nopean reagoinnin mahdollisissa häiriötilanteissa. Olemme tänään täällä Kemissä Kari Haaran projektikonttorissa, jossa teemme uuden Kemin biotuotetehtaan automaatiojärjestelmän FAT-testausta. Meidän prosessinhoitajat ja Valmet automaation henkilöt täällä testaa uutta automaatiojärjestelmää säätöperiltä ja näin varmistetaan tehtaan turvallinen ja sujuva ylösoja. Meidän pitää aina tietysti miettiä ei ainoastaan näitä asiakastestejä, mitä ollaan totuttu kuulemaan ja tekemään, mutta myös ne kaikki testit, mitä me itse tehdään ensin, ennen kuin asiakas voi paikan päälle tulla. Eli ensin suunnitellaan, jonka jälkeen meidän järjestelmä ihmiset testaa meidän omia järjestelmiä, sovelluksen tekijä testaa sitä prosessia itsenäisesti ja tämän jälkeen, kun me ollaan itse testattu 100-prosenttisesti kaikki, niin asiakas pääsee tähän mukaan myös testaamaan tätä kokonaisuutta. Testaus on sujunut oikein hyvin ja se, että me tehdään testaus täällä Kemissä paikan päällä, se mahdollistaa meille hyvin kattavan osallistumisen. Me nähdään tämä testaaminen myös tärkeänä oppimistapahtumana. Meidän prosessihenkilökunta pääsee tutustumaan ja oppimaan uuden tehtaan tuotantoprosessia tämän testaamisen kautta.